se nimi on Joona Laksi ja tervetuloa uuden videon pari tämän videon ajalla. On Joona Laksin joulukuvu. Vlogmas 13/31 ja joo. Taas vlogailla niin peria. Kuinka paljon? No, kun tänään en jaksa laulaa joulukertoa jaksoa tänään, niin tänään tulee uusi jakso tosta mä tahdon laulaa kertoa. Että, joo. Siinä on jo 6 kuukautta aikaa sitten, kun nää alkoi. Seuraava on aika pitkä väli ennen kuin tulee uusi jakso. Seuraavaksi tulee 21. päivä. Joo. Oli kyllä kiva tehdä mä tahdon laulaa kiertueen souta. Mä ajattelin ottaa riskillä, että miten menee, onnistuuko tänä vuonna, jos mä nyt rupen tekemään kertoa, ei ole hyvin onnistunut. Eikö en mä tiedä, vois laulaa ehkä tänä jossain vaiheessa ja sitten laulu jälkeen hommat, niin pisteitä pakettiin tältä päivältä ja sitten pelaillaan pleikkarilla. Joo. Että saatais toi joulukierto ennen lättyskii juttua valmiiksi. Juu. Moikka ja tervetuloa mun uuden videon. Mä luun sen 10 000 videon täyteen tänä vuonna, tässä kuussa. Tavoitteena olisi saada se 10 000 video täyteen. Joo. Näin on. Mä voisin periaatteessa jäädä ensi vuonna tauolle, mutta en mä jaksa, en mä halua jäädä tauolle. Mä haluan tubettaa koko ensi vuonnakin, vaikka ei tulisikaan enää maratoneja, niin silti aion joka päivä tubettaa. Et, joo.
Se on noinen 5 kertaa katsottu toi mielipiteeni Popedalokomon keikasta. Joo. Mut joo, tän video taitaa olla nyt tässä, se on moro. Ja tilatkaa kanava, se on moro. Joulupukki, joulupukki, voita portaa mannukki. Eikä takkaa paina selkää, käypä tänne, emme pelkää. Onko meille monen tuttu, kukalaisiin karvanuttu. Täällä on myöskin kielilapsen, kirkasilmälapsen. Joulupukki, joulupukki, valkopartaa vannoukki. Vielä jotain joukosemme, täällä meidän jomotamme. Tervetullut meille aina, käypä tänne puuta paina. Tai jos leikkiin tahto tulla, kahta hauska palkkulla. Terve teille, kiitos, kiitin lapsen, kirkasilmäisin lapsen. Terve teille, pienokaisen, leikkiväisen, laulavaisen. Koska tää ois ilta hetki, vaan vielä pitkä retki. Kuusi luota, kuusi luokseen, mulla matka sulta juokseen. Joulupukki, joulupukki, valko kartaa vannoukki. Vielä pieni hetki, vaikka onkin pitä retki. Tässä tuomme sulle vie. Kiltit lapset, kirkasilmät, silkohapset, täs on teille muistiaisen, pitkä pienen joulumaistiaisen. Kuin aivo miesi. Oi loukki, ystävämme joulupukki. Kiitos vaan nyt, kiltit lapset, kirkasilmät, silkohapset. Täs on teille muistiaisen, pienet joulumaistiaisen. Kiitos sulle, oi loukki, ystävämme joulupukki. Taas kun päästään ensi joulu, tervetuloa meidän kouluun. Hyvää joulua toivotaan Jonne Loks, joulupettäjään 2022. Teille kaikille hyvää joulua, jee! Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta teille kaikille. Tervetuloa!